Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuus elokuvasta vlogin pariin. Heti alkuun pahoittelu kaikille Marvel-elokuvien ystäville, nimittäin alkuperäisen suunnitelman mukaisesti tällä päivämäärällä olisi pitänyt tulla Thor-elokuvan arvosteluvideo, mutta valitettavasti nyt uutuuselokuvat puskee sen verran pahasti päälle, että näiden MCU-elokuvien läpikäyntiin tulee suunniteltua pidempi tauko, mutta ei hätää, ei hätää. Ensi viikolla jatketaan sitten Thorin parissa. Mutta tänään puhutaan tästä uudesta, tulikohan se nyt viime viikolla sitten Suomessa ensi-iltaan, The Furious, mätkintä-elokuvasta, joka sai Suomessa K18-leiman, siis kielletty alle 18-vuotiaalta, mikä on tänä päivänä suhteellisen harvinaista. Ja se on aina hyvä merkki kyllä, että jos tehdään toimintaelokuvaa ja se saa sitten K18-leiman, niin tietää, että sieltä on niin kuin hyvää settiä tulossa. Ja itse asiassa eräs tampereelainen leffatubettaja hehkuttelikin mulle tätä elokuvaa. Kannattaa käydä katsoa. Tää on vuoden toimintaelokuvatapaus ja on kyllä niin kuin parasta toimintaa pitkiin aikoihin. Että hyvää mäiskettä ja on kyllä vitun rankka elokuva, tosi rankkaa. Pitkään aikaa en muista, että olisin nähnyt näin väkivaltaista elokuvaa. Ja siis, no, tää elokuva meinas jäädä multa nyt katsomatta teatterikierrokselta, mutta tänään sitten Tero otti muhun yhteyttä ja kysyi, että hei, oot sä nähnyt tätä elokuvaa? Lähde mun kanssa niin kuin teatteriin katsomaan tätä ja parikille lähetään sitten. Ja sitten käytiin. Piti tehdä Teron kanssa yhdessä tästä video. Tai kysäsin itse asiassa vasta leffan jälkeen, mulla oli kamera mukana, mutta valitettavasti Terolla oli vähän kiireitä, niin hän ei sitten kerennyt jäädä jutustelemaan, jotenka nyt joudutte kuuntelemaan sitten meikäläisen turinoita tässä niin kuin itsekseni kun puhelen. Ja koska kyseessä on kuitenkin uutuuselokuva, joka pyörii vielä teattereissa, niin otetaan tähän alkuun spoilerivapaa osio. Kerron teille sitten missä vaiheessa ne juonipaljastukset alkaa, niin tiedätte laittaa siinä vaiheessa sitten videon pois. Mutta tosiaan, siis The Furious on tämmöistä niin kuin modernia Hong Kong actionia, eli nimenomaan, vaikka tässä vähän pyssyillä myös ammutaan, niin pääpaino on siinä, mitä nyrkeillä tai veitsillä tai erinäköisillä astaloilla sitten niin kuin nujutaan ja näin. Ja tää nyt on niin kuin, mä sanoisin, että tämä menee siihen samaan kategoriaan, mitä esimerkiksi The Raid Redemption edustaa, tai itse asiassa se vähän niin kuin uudisti tämän tyyppistä toimintagenreä silloin aikoinaan, Herra Jumala, jotain 15 vuotta sitten. Mutta kuitenkin tiedätte, mistä on kyse, eli tämä menee samaan kastiin kuin kaikki nämä indonesialaiset mätkintäpätkät, ja missä on tätä, mikä se Silat, joku tämmönen on se joku Pencak Silat tai joku vastaavallisen sen indonesialaisen kamppailulajin nimi. Ja tässäkin itse asiassa tässäkin elokuvassa nähdään ainakin yksi tyyppi, joka on ollut raideissa molemmissa. Ja muistaakseni se oli myös John Wick 3:ssa. Ja sitten oli yksi tyyppi, joka oli tosi tutun näköinen, mutta mä en nyt niinku saanut päähäni, että mistä elokuvasta se on. Mutta anyways, The Furious, mistä on kyse, niin juoni tälleen pääpiirteittäin kertoo siitä, että jossain nimettömäksi jääneessä kaukoidän maassa on tämmönen ihmiskauppaan erikoistunut rikollisporukka, joka kaappaa lapsia sitten ja myy niitä eteenpäin. Ja tätä hommaa sitten lähtee selvittämään tämmönen mies, jonka vaimo on reporteri, joka on tehnyt juttua tästä ihmiskaupasta ja nimenomaan näistä kadonneista lapsista. Ja hän on kadonnut tätä juttua tehdessä. Ja hän on nyt sitten niin kuin selvittää tätä. Ja sitten myös tämmönen mykkäkiinalainen, jonka tytär kaapataan tässä elokuvan alussa oikeastaan, niin hän lähtee sitten selvittämään tätä. Ja heidän tiensä sitten kohtaavat ja he päättävät lyödä viisaat päät ja kovat nyrkkinsä yhteen ja sitten lähtee kahdestaan selvittämään tätä hommaa. Ja tietenkin kun mennään tässä rikollisporukan ravintoketjussa koko ajan ylöspäin ja ylöspäin, niin sehän vaatii sitten kymmeniä ellei jopa satoja kuolon uhreja. Ja tämä elokuva on siis tosiaan
Mätkettä ja actionia alusta loppuun. No, tämä juoni on hyvin hepposa ja vähän hölmö, mutta fakta on se, että tämä elokuva tai tämän tyyppiset elokuvat, nämä ei ole juonielokuvia. Ja mun mielestä niin kun näissä leffoissa juoni on pelkästään, se antaa kehykset, niin kun, ja se on tekosyy, että päästään tappelemaan. Ja näin sen pitääkin olla. Nimittäin kun tämä homma tehdään hyvin, niin ei sitä juonta edes kaipaa. Ja tässä elokuvassa juoni on aivan riittävä siihen, mitä tämä leffa tekee. No mitenkäs se toiminta? Onko se hyvä? No kyllähän se on. Siis tässä on ihan niin kuin hyvää mätkettä. Se on hienosti koreografioitu. Siis tässä näkee sen, että ohjaaja on entinen stunttimies ja stunt-koordinaattori enemmän kuin elokuvaohjaaja. Ja niin kuin, tää on ihan siistinäköisiä juttuja, hyvin kuvattu. Ainoastaan kerran mua häiritsi itse asiassa se, että kuvat oli vähän liian tiiviitä, koska mä näen niistä kuvista, että nyt tapahtuu siistejä juttuja, mutta mä toivoisin, että mä näkisin ne paremmin. Ja tässä oli paljon niin kuin oli kuvattu silleen, että oli laajempia kuvia ja näin, ja se on tosi hyvä juttu. Mä ehkä odotin, että tää olisi ollut semmoista enemmän niin kuin munaskuissa tuntuvaa toimintaa, siis sillä tavalla, että niin kuin oikeasti pistetään niin kuin kaverilta luut paskaksi meininkiä, mutta mä yllätyin siitä, että tämä toiminta on hieman kevyempää. Toki tämä on niin kuin ehkä muodollisesti silleen niin kuin rankkaa. Tässä esimerkiksi yhdessä vaiheessa hakataan vasaralla vaikka tyyppejä niin kuin kuoliaiksi näin. Mutta silti tämä on kevyempää toimintaa, kun jos verrataan vaikka nyt esimerkiksi Ride Redemptioniin. Ja tämä tietyllä tavalla toi niinku mieleen semmoset vähän niinku perinteisemmät ja vanhemmat Hong Kong action-elokuvat jostain vaikka 80-luvulta. Mä en sano, että tää on niinku Jackie Chan-tyyppistä toimintakomediaa, mutta se, että niin kuin leffan jälkeen Teron kanssa just puhuttiinkin siitä, että tää silti niin kuin, tätä oli ilo katsoa ja siis silleen, niin kuin, että vähän hymyilyttää. Että se ei ole semmoista, niin kuin, että vittu nyt on kovaa actionia, vaan silleen, että tää on itse asiassa tää on aika hauskaa katsottavaa. Tää oli aika kekseliästä, mistä mä tykkäsin kyllä paljon. Ja tässä oli yksi semmoinen hahmo, joka toi itse asiassa jostain syystä mulle mieleen ton Sammo Hungin. Ja siis se ei ole niin kuin yhtään samanlainen kuin Sammo Hung, ne jotka tietää, niin hän on tämmönen ylipainoinen kaveri, joka on todellakin enemmän niin kuin komedianäyttelijä ja näin. Hän ei ollut ehkä ihan semmonen, mutta kuitenkin vähän semmonen tietyllä tavalla comic relief. Hän oli, niin kuin muistutti mua enemmän niin kuin ehkä just jostain Turtlesin niin kuin Rocksteadista ja Bebopista. Ja siitäkin mä tykkäsin muuten, että hänen kamppailutyylinsä oli hyvin erilainen kuin yhdelläkään muulla niin kuin hahmolla tässä elokuvassa. Eli toisin sanottuna niin kuin hänen hahmoonsa tuotiin semmoista niin kuin karaktääriä myös sen kautta, millä tavalla hän taistelee. Mutta vaikka tässä elokuvassa tosiaan niin kuin on ihan hyvin tehtyä actionia ja näin, niin ikävä kyllä tässä elokuvasta myös paistaa todella vahvasti läpi se, että tämän elokuvan ohjaaja on nimenomaan entinen stunttimies ja stunt-koordinaattori eikä tarinan kertoja. Nimittäin jotenkin tuntui siltä, että jokainen tappelukohtaus tässä elokuvassa oli pikkasen liian pitkiä. Siis se, että tiedättekö, paukut alkaa loppumaan ja jossain vaiheessa kesken toimintakohtauksia vaan, aha, hohojaa, niin kuin, että tää on nyt vaan tätä saman toistoa, mitä me ollaan niin kuin nähty. Että tavallaan nämä kohtaukset, vaikka siinä on ehkä uusia kikkoja tai tuodaan jo, niin kuin siirrytään tavallaan sen yhden toimintakohtauksen sisällä erinäköisiin eri skenaarioihin tai näin, mutta silti niin kun ne ei vie millään tavalla tätä tarinaa eteenpäin, niin valitettavasti se alkaa vähän haukotuttamaan. Ja se on tämän elokuvan heittämällä suurin ongelma. Nämä tappelukohtaukset ei jaksa kantaa loppuun asti. Ja tässä on just se, että
niin kuin monella muullakin tämmöisellä ohjaajalla, jotka on entisiä stuntmiehiä tai stuntkoordinaattoreita, niin sitten kun katsotaan, että joo, nämä jätkät osaa, kyllä nämä osaa tehdä hienoja tappeluita ja näin, ja niin kuin, että päästetään ne tekemään elokuvaa, niin mitä ne tekee? Niin ne tekee just sitä, mitä ne haluaa, mistä ne on itse kiinnostuneita ja mitä ne haluaa niin kuin itse nähdä elokuvissa, ja ne antaa sitä liikaa. Ne ei ymmärrä draaman kaarta, ne ei ymmärrä rytmitystä, ne ei ymmärrä oikeasti, niin kuin, no tietenkään tarinan kerrontaa sillä tavalla, mutta niin kuin, että kaikki muu tavallaan ikävä kyllä lakastaan vähän niin kuin sivuun. Ja se teki tästä elokuvasta valitettavasti ajoittain aika pitkäpiimästä katsottava. Tää leffa kestää melkein 2 tuntia ja mä sanon, että tää on puoli tuntia liian pitkä. Tää saisi olla 1,5 tuntia maksimissaan. Jos tää olisi kestänyt niin tyyliin vaikka tunti 20 minuuttia, tää voisi olla ihan dynamite. Tää voisi olla oikeasti tosi hyvä elokuva, mutta ikävä kyllä nyt tämmösenään, niin kyllä tän katto. Kyllä tää oli ihan jees, mutta tää on semmonen ihan hyvä 3/5. Et valitettavasti kyllä niin kun, mulle jäi semmoinen fiilis, että suutari pysyköön lestissään niin sanotusti, että antakaa niiden tyyppien tehdä elokuvia, ohjata, jotka oikeasti niin kuin ymmärtää tarinan kerronnan päälle ja se, että miten vaikka elokuvaa rytmitetään ja näin. Koska tämä elokuva on tosi huonosti rytmitetty ja se nimenomaan tekee tästä semmoisen niin kuin tylsän. Ja mä huomasin sen, että lopputappelussa, mikä ensinnäkin kun mennään lopputappeluun, mä olin jo siinä vaiheessa, tähän on hyvä lopettaa elokuva. Tähän on hyvä lopettaa elokuva, mutta ei, vielä tulee lopputappelu. Ja sitten olivat, ei saatana, vieläkö tää jatkuu? Ja se on tämän elokuvan pisin tappelu vielä kaiken lisäksi. Ja sitten se, että kun mä katson sitä lopputappelua, ja siinä on oikeasti tosi siisti, yksi semmoinen hienosti koreografioitu juttu, mistä enemmän tuolla spoileriosiossa, mutta mä katson sitä ja mä ihailen, että tää on, jumalauta, tähän on niin kuin käytetty aikaa tämän miettimiseen, tää on upeasti koreografioitu, tää on hienoa työtä. Mutta ollaan menty jo pitkälle siitä pisteestä, kun mä toivon, että tämä elokuva jo loppuisi. Mä en valitettavasti voinut nauttia siitä. Siis se, että elokuva ei enää nappaa mukaansa siinä lopussa, vaikka vähän tuntui siltä, että nyt tulee jotain uutta ja niin kuin, että on siellä vähän kuivaa ruutia vielä, mutta kaiken kaikkiaan niin vähän jäi ikävä kyllä semmoinen niin kuin valju fiilis ja semmoinen, tiedättekö, kädenlämpöinen fiilis tietyllä tavalla. Toiminta tässä oli oikeasti ihan siis 5/5 meininkiä, mutta kokonaisuutena tämä elokuva tipahtaa sinne tosiaan 3 tähteen, koska tämä ei jaksanut viihdyttää koko kestonsa ajan. Ja siis kun vertaa esimerkiksi vaikka Ride Redemptioniin, mikä on niinku non-stop actionia, jos näin voisi sanoa, niin siinä on hieno esimerkki siitä, että kuinka elokuva, jossa on periaatteessa niinku pelkkää toimintaa ilman ylimääräistä juonta, mutta kun se osataan rytmittää hyvin, niin se pitää otteensa ja se tuntuu jännittävältä lopputeksteihin asti. Valitettavasti The Furious jää hyvin kauaksi siitä. Joo, no niin, sitten niitä spoilereita, eli jos et ole vielä katsonut tätä elokuvaa ja kovasti kiinnostaa ja pelkäät, että spoilaanut jostain, niin pistä tämä video pois, käy katsomassa leffa ja tuu sitten jatkamaan spoileriosion pari. Joo, ensimmäisenä tästä tarinasta, niin täytyy sanoa, että mä ehkä vähän jäin toivomaan sitä, että kun tässä oli just nimenomaan tätä ihmiskauppaa ja lastenkaappausta sun muuta, mä jäin vähän toivomaan, että tässä olisi ollut vähän enemmän myös sitä jollain tavalla silleen, tiedättekö, vähän niin kuin Takenissä esimerkiksi nimenomaan se, että se kun tytär kaapataan ja näin, niin miten se kuitenkin kehittyy ja se on menossa johonkin suuntaan, kun tässä oli vaan se, että lapset kaapataan ja ne vietiin kellariin ja nyt pitää pelastaa kellarista. Se oli ehkä vähän tylsää ja sitten toinen juttu tarinallisesti, mikä niinku, siis Jesus, se mykkäkiinalainen. Mä tykkäsin siitä hahmosta tosi paljon. Mä tykkäsin, siis se oli just silleen, että okei, tämmöiseen elokuvaan täydellinen protagonisti. Se ei puhu mitään, se vaan tappaa.
helvetin jees. Ja mä tykkäsin siitä, mikä tää on tää Joe Daslim vai mikä se on joka on siis näissä uusissa Mortal Kombateissa Sub-Zero, joka oli tässä tää toinen jätkä, jonka se vaimo oli se toimittaja. Hyvin, siis oikeesti karismaattinen kaveri, joka niinku, se on helposti pidettävä näyttelijä. Siis sillä tavalla, että tää oli hyvä kaksikko, tää oli tosi hyvä kaksikko tähän leffaan. Mut joo, ehkä sitä olisi jo, näillä kahdella tyypillä tätä olisi tavallaan ehkä saatu rakennettua vähän enemmän. Tai siis silleen niin kuin tehtyä mielenkiintoisemmaksi tätä elokuvaa, mutta no, ehkä siinä ei onnistuttu. Mut sitten tää mystinen mykkä kiinalainen, mitä siis ne poliisitkin ihmettelee siinä jossain vaiheessa. Kuka tämä mies on? Hänestä ei ole mitään rekisterissä. Kuka hän on? Ja näin, niin sit se, että siinä lopussa se kertoo sen nimensä. Se tulee vielä niinku takaumana, että se, kun ne on siellä vankilassa, niin mikä sun nimi on? Niin sit se, kun se paljastaa sen nimen, mä siinä vaiheessa mietin, että onkohan tää jostain toisesta elokuvasta, silleen niin kuin, että jossain toisessa elokuvassa ollut samaniminen tyyppi, joka on vaikka menettänyt siinä puhekykynsä tai jotain, tai ollaan vaikka luultu, että se kuoli, kun sitä ammuttiin kaulaan tai jotain vastaavaa, mutta niin kuin, mä luulen, että sillä on jotain merkitystä. Ja musta tuntuu, että tässä vähän pedattiin silleen, että tää on tämmönen mystinen tyyppi ja nyt se avautuu sitten pikkasen. Että sillä on jotain merkitystä tämän leffan kannalta. Ei ollut, ei mitään. Mä olin hyvin hämmentynyt. Mä en tiedä sitä. Toinen vaihtoehto on, että tässä yritettiin kertoa sitä, että nämä tyypit ne bondas niin paljon, että ja tää mykkä kiinalainen, hän nyt oli syntynyt tämmönen luottamus, niin hän pystyi avautumaan. Joo, ihan vituisen sama. Sitten nämä poliisit. Vittu, ne oli kyllä kaikki mikä liittyi niihin poliiseihin oli oikeasti, se oli koomista ja naurettavaa. Ja siis silleen pakollista ekspositioa tai semmoista typerää pohdiskelua ja näin. Ja sitten just kun ne on menossa sinne, missä niitä lapsia pelastetaan, niin vittu se oli nolo. mutta toisaalta se oli tavallaan hauska. Se oli tavallaan hauska myös, että se oli tahattoman koomista. Ja niin, mä mainitsin tosiaan, siis tää kaljujätkä, mikä toi mulle sen Sammo Hungin mieleen ja on vähän Bebop Rocksteady tyyppinen hahmo, vahva niska ja sit nimenomaan, siitä mä tykkäsin, että sillä oli paljon, se käytti tätä, että se aina ponnisti maasta, tai siis silleen ja puski päällä ja näin. Se veti kuin tankki näiden tyyppien päälle. Se oli aika hauskaa, ja sitten nimenomaan sen tappelutyyli. Ja itse asiassa sillä aina välillä, kun se otti jotain iskuja, niin se on vähän semmoinen comic relief-hahmo. Mä tykkäsin tästä tosi paljon, ja tietyllä tavalla tämmöisiä hahmoja ehkä tässä olisi saanut olla enemmän. Sitten tää tyyppi, joka oli näistä raideista tuttu, eli tää punaisessa tracksuitissa oleva jouskariäijä, niin se oli kanssa mun mielestä ihan hyvä hahmo. Siis silleen erottu kivasti siitä porukasta. Toi muuten itse asiassa jollain tavalla mieleen tietyllä tavalla, että olisiko tässä ollut esikuvana, tuskin, mutta siis tää Owen Wilsonin elokuva, se, mikä se on, Vihollisen keskellä. Niin kuin siinä on se tarkkaampuja, jolla kanssa joku Adidaksen verkkatakki tai tähän tyyliin, niin vähän se tuli mieleen siinä. Mutta siis se oli hyvä, ja se oli oikeasti, Tero sanoikin hyvin leffan jälkeen, että sit kun se tulee siinä lopussa sinne poliisiasemalle, niin tavallaan se vaaran tunne, sitä taas onnistutaan nostamaan vähän korkeammalle, ja se oli ihan totta. Siitä pedattiin semmonen kiva uhka, joka sitten käytettiin siinä lopussa. Ja joo, ei mitään. Noista tappelukohtauksista, hitto olisi pitänyt sanoa tuossa spoilerivapaassa osiossa siis tää, että tämmönen elokuva, joka nojaa nimenomaan mätkeeseen ja turpaan vetämiseen sun muuhun, niin minä soisin, että tämmöisissä elokuvissa käytettäisiin mahdollisimman vähän CGI-tä, jos ollenkaan. Tai että CGI-tä tyyliin, että poistetaan vaikka vaijereita tai jotain muuta, mitä tähän tyyliin, mutta siis tässä oli aika paljon CGI-verta, mikä häiritsi, siis oikeasti se oli välillä silleen, että eikö tätä mitenkään olisi voinut tehdä silleen, että olisi vaikka kaveri ollut puhaltamassa jumalauta tekoverta letkun kautta tai jotain tämmöistä. Ja sitten se, että kaikki ampuminen,
CGI-tä. Ja sitten kun oltiin siellä mestassa, missä oli niinku niitä jääkalikoita ja näin, niin siis siellä niinku, miksi niinku, ei vittu, jää menee paskaksi aina kun sitä ammutaan tai vastaavaa CGI-tä. Tää oli semmonen niinku, että tiedätkö, vähän raastaa sielua sille, miksi, että olisiko ollut niin vitun vaikeeta tehdä tää jo niinku oikeestikin, mutta ilmeisesti näin on. Muuten siis ennen leffaa tuli uuden Jason Stathamin elokuvan traileri, ja mä jo siinä vaiheessa katsoin, että ei vittu, miten tää on mahdollista, että siinä on niinku kohtaus, jossa tulee tämmönen hälytys ja tiedätte, tulee semmonen niinku punainen valo. Niinku. Niin vittu sekin on pitänyt tehdä jälkikäteen. Et ei oo niinku siis se näytti niin vitun teennäiseltä. Okei, se voi ehkä johtua myös siitä, että jos on käytetty jotain niin kuin paskaa kameraa ja huonoja linssejä tai näin, mitä mä epäilen hyvin suuresti, mutta siis se oikeasti näytti siltä, että tää on lisätty, nämä värit on lisätty jälkeenpäin. Voi myös olla, että huono värimäärittely tekee sen, mutta ei jumalauta, niin kuin, miten teennäiseltä ja tommoselta niin kuin keinotekoiselta elokuva voi näyttää. Hyi helvetti. Takaisin The Furiousiin. Mä sanoin tuossa aikaisemmin, että tosiaan niin kuin, tappelut oli hyviä ja mä oikeasti niin kuin, siis ne oli hyvin tehty, mutta tosiaan ne jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja tässä ei onnistuta rakentamaan tappelukohtausten välillä niin kuin ehkä riittävästi jännitteitä, jotta taas se seuraava tappelukohtaus tuntuisi jotenkin silleen niin kuin, että alright, no niin nyt mennään taas eteenpäin, niin kuin, että mitäköhän nyt tapahtuu. Vaan esimerkiksi kun mentiin sinne yökerhoon, niin mä olin siinä vaiheessa jo silleen, kun ilmestyy tää mykkä kiinalainen sinne, olivat, no niin, taas mennään, niin kuin, että mä en oo saanut tavallaan niin kuin elokuvaa riittävästi tässä välissä, jotta mä jaksaisin välittää tai innostua tästä uudesta tappelukohtauksesta. Ja siinäkin oli ihan hyviä juttuja, mutta täytyy sanoa, että siinä vaiheessa kun mennään sinne cageen, niin kuin tänne oktagoniin, ja tää toinen tyyppi joutuu tappelemaan näitä kahta MMA-ottelijaa tai mitä Muay Thai-tyyppiä olikaan, niin niitä vastaan, niin oli vaan se, että ei vittu, että mä ymmärrän tasan tarkkaan, minkä takia tää nyt on tähän näin vedetty, just sen takia, että laitetaan tähän vähän jotain uutta, tai niinku, että niinku uusi tämmönen este, jonka yli pitää päästä tai vastaavaa, mutta tämä kohtaus ei olisi todellakaan tarvinnut sitä. Tämä olisi itse asiassa pitänyt olla paljon lyhempi ja paljon nopeammin pistää nämä kaksi hahmoa sitten niin kuin yhteen ja nimenomaan se, että kun ne tappeli vähän siinä ja ennen kuin ne tajus, että hei me ollaan samalla puolella. Tän olisi pitänyt olla tämän kohtauksen niin kuin se juju ja pihvi eikä se, että mitä siinä niin kuin aikaisemmin tapahtui, että mahdollisimman paljon pitää laittaa näitä tyyppejä tappelemaan eri tyyppien kanssa. Se oli jotenkin tosi kurjaa. Ja no, vähän kaikki tämmöiset action-kohtaukset. Itse asiassa just se, siis mä luulin, että tää on vähän vakavammin otettava elokuva, mutta onneksi tässä elokuvan alkupuoliskolla, nimenomaan kun se tyttö kaapataan, niin kun se kohtaus päättyy siihen, että tää mykkä kiinalainen juoksee auton perässä ja sitten tulee sivusta, siis en mä tiedä, 5-60 ajava auto, joka vetää niinku ihan pahki tähän jätkään, niin se lentää pari metriä ja saman tien nousee yli. Koska tuo auto ajoi minun yli, nyt joudun luopumaan tästä taka-ajosta. Ja se ei edes nilkuta sen jälkeen, vaan lähdetään tästä himaan. Niin kuin silleen, okei, näin tätä elokuvaa pitää katsoa. Ja tavallaan se on niinku sääli, koska tää samalla myös tiputtaa niinku näitä paukkuja tässä näin silleen, että mitä voi tapahtua. Ja niinku, siis se, että kaikki hahmot, niitä voi hakata, ne niinku voi ajaa vaikka autolla päältä ja ne silti pystyy toimimaan sen jälkeen, niin kuin, että millään ei ole tavallaan mitään seurauksia. Nämäkin on vähän tämmöisiä asioita, että mä olisin ehkä toivonut nimenomaan tämän takia lisää huumoria ja tämmöisiä niin kuin hauskoja oivalluksia näihin kamppailujuttuihin, niin ne olisi niin kuin nostanut tietyllä tavalla ehkä tämän elokuvan tasoa siinä mielessä, että se, no tiedätte, kun on tämmöisiä ylivertaisia, yli-ihmisiä niin kuin tappelemassa siellä, niin ei oikein jaksa jännittää sitten tämmöiset normijutut tai muut. Loppukohtauksessa tosiaan se oli hieno, kun siinä on 5 jätkää tappelemassa, niin kuin periaatteessa 3 eri osapuolta, että kun sinne tuli vielä sitten
kalju tankki vielä hyökkäsi sinne, vittu te tapoitte mun faijan. Niin, ja sit kun kaikki tappelee vähän niinku toisiaan vastaan ikään kuin, että on, niinku, on ne 2 pahista ja sitten 2 hyvistä ja välissä sitten tää tankki. Niin se oli hienosti koreografioita ja oikeasti just se, että miten tavallaan niinku äijät vetää toisia turpaan ja sitten niinku taisteluparit vaihtuu lennosta ja kaikkea tämmöistä. Se oli tosi upeasti tehty. Ja mä ihailin sitä, että vitsi, tää jäbä, tää tietää mitä se tekee. Siis tää ohjaaja, joka on koordinoinut tämän tappelun, se tietää tasan tarkkaan mitä tehdään näin. Valitettavasti tää tulee liian myöhään tässä elokuvassa. Tän olisi pitänyt tulla puoli tuntia aikaisemmin ennen lopputekstejä, niin kuin tähän tyyliin, mutta joo, en tiedä oikein. Siis tää on niitä elokuvia, että mä haluaisin tykätä tästä enemmän kuin mitä mä tästä tykkään. Ja valitettavasti tämä elokuva ei vaan anna siihen mitään syytä, koska tää on vaan yksinkertaisesti vähän pitkäpiimästä katsottavaa osan aikaa. Ikävä kyllä. Oliko mulla jotain muuta sanottavaa tästä leffasta? En tiedä. No, ei kai. Jos te olette nähneet elokuvan The Furious, niin kommentoikaa tuohon alapuolelle, niin jatketaan keskustelua siinä. Ja mikäli et, niin pistä kuitenkin jotain kommenttia. Jaa tää video kavereiden kanssa ja hei, painakaa sitä like-näppäintä tykkäystä, niin saadaan sitten YouTuben algoritmit vähän ponkasee ylöspäin, että useampikin ihminen sitten näkee tämän videon. Kiitoksia kaikille katsojille ja kiitoksia kaikille kanavan jäsenille. Ensi kerralla puhutaan toisesta uutuuselokuvasta ja sen jälkeen vasta sitten mennään takaisin MCU:hun. Nämä ainakin on suunnitelmat tässä vaiheessa. Jotenka ei muuta kuin ensi kerta. Moro!